Varo sit Ninka sitä. Mitä sä sanoin Ninkalle? Ne sanoi, että varo, kun toi Sarita minua taas tällaista. Mitä? Ne ottaa tommosia lähtöjä. Mitä? Jelli pelkää aina, kun se ottaa tommosia lähtöjä. Mitä? Ei mitään. Miksi se ottaa lähdöjä mun äiti? Ei ne onneksi hyppää yhtä aikaa. Mitä? Kato toi laita portti kiinni. Lilian Wickman, Waterval Origin, aika toisessa vaiheessa virheitä 2 ylitetystä enimmäisajasta. Moi. Okei, mä katon vähän näitä näin. Mä hokkaan sitä myöhemmin. Sä et kilvään. No missä sä nyt? Huhhuh. Ota kiinni. Noniin. Se tuli huonosti sisään. Missä se äiti on? Missä?